Okay, everyone, JW here, and today we'll be doing a reaction video on Pingu Perkiala. So let's just begin. As you can see, it's changing weird colors. Mikä? Tuu ulos sieltä. Kiitti. No niin. Satanan perseen reikä Otto lapsi. Kato mitä teit. Ite autoitte lapsi. Satana. Nyt mä hakkasin sun. Nyt menikät menti nukkumaan. Se on jo 10:50 kelloa. Äiti pitää lähteä ryyppäämään ja huoraamaan. Niin. Mitä se vähän mieli penikkaa siinä leikkii? Usa sulle hiihtää isona. Paskat sut mistään hiihtäjä tuu. Sä mä tulee. Susta mitään hiihtäjä tuu. Saatana parittaa niinku isästäs. Saatana, se kiukko. Ene lisää. Move on to the next part. I just want to say that that may be considered as a weird, distorted, damaged tape. Changes into different colors from three seconds. That's weird. But anyways, let's just move on to the end. Mitä se paskantaa siinä? Tuo huora meni kahakkas mua. Ja nyt sisään nopeaa. Sinne tulee seuraava asiakas pian. Mutta kumpi on Elmerin sänky? Mene vittuu sitä sängyltä pomppimasta ennen kuin taitan jalat poikki. Niin. Tuu tänne nyt, saatana. Ala mennä nukkumaan. Älä et halua olla herreillä silloin, kun äitille tulee asiakkaat. Ja sinä kans pieni piru sieltä. Mä nukku. Älä ala menemään minnekään, etkä sinäkään. Raps. Hyvä sinäkin oot siinä. And that's it. No more new. Okay, I just screwed up. I suppose so. Well, anyways, this is me saying over and out.